Oikein hyvää päivää katsojat, se on taas SuomiTuben kiiltävimmän otsan omaava henkilö Roni Back täällä taas tekemässä videoita. Siis oikeesti, miksi tää kiiltää näin paljon? Tässä videossa kuitenkin hypätään pitkästä aikaa erittäin typerien, tyhmien ja täysin turhien kyselyiden pariin, koska joskus puoli vuotta sitten mä varmaan tein viimeksi tätä näin, onkaan sit varmaan enemmänkin aikaa, joku vuosi. Yeah, älä itke Roni! Älä simpakin kasvaa aikuiseksi joskus! Naisen kaina loo. Pumpa älä viitti! Mä alan itke kotitekin! Ja minkä takia mulla on silmälasit? En mä tiedä, aika menee nykyään niin nopeasti. Tuntuu, että vielä eilen mä lähdin eskarista ja nyt mä oon jo aikuinen. Mitä tapahtui siinä välissä? Eli siis BuzzFeed.com-sivustolla löytyy tämmösiä kyselyitä, jossa ei oo mitään järkeä. Ja kun mulla on ollut tänään hyvä päivä ja hyvä fiilis, niin mikä sen parempi kuin mennä vähän hupsuttelemaan ja täyttämään näitä kyselyitä. Tilaa salaatti 9 vaiheella ja me arvaamme sinun julkis sielun kumppanisi. Joo, niin kuin mä sanoin, niin nämä on todella järkeviä kyselyitä. Valitse kuppi. Kuka tommosesta haluaisi edes syödä? Näyttää tosi monimutkaiselta. Kyllä se on tää, koska se on helppo pestä sit jälkikäteen. Lasikupit pystyy yleensä vaan huhtelemaan ja kaikki lähtee pois. Lifehacks. Valitse salaatti. No siis ensinnäkin mä en huomaa mitään eroa wetissä, romainissa ja icebergissä. No lettuce. Mie ei voika en syö salaattia. Kyllä toi märkä salaatti laittaa kielen kostumaan. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta kun mä näen salaattia, niin mun suuhun alkaa tulla hirveästi nestettä. Tai siis kuolaa, se kai on ei mitään nestettä. Pick some dressing. Mansikka kastiketta salaattiin. Kuulostaa tosi hyvältä, sen mä kyllä haluaisin ottaa, mutta en uskalla laittaa, kun mä en koskaan maistanut. Otetaan vaikka ranch. Mä tosiaan laitan myös nämä kaikki kyselyt, mitä mä tässä käyn tonne videon tietoihin, että tekin voitte tehdä nää, jos jonkun ihmeen syyn takia haluatte. Pick a topping. Juustoa, krutonkei, porkkana, mansikoita. Mansikat on niin hyviä, pakko valita ne. Choose a protein! Kyllä se on kanasalaatti, jos joku. Sit jotain vielä lisää päälle. Pekonia salaattiin, nyt ei kyllä enää ole hirveän terveellistä. Siis mikä pointti syödä salaattia, jos se ei ole terveellistä? Silloin vaan hakee silleen tekosyytä, että voi syödä jotain epäterveellistä. Että joo, tää on vaan salaattia. Mut siinä on pekonia, kanaa, sipulirenkait ja suklaakastiketta. Oikeesti mä en tiedä, mitä mä lihoon. Mulla on varmaan huonot geenit. No jos mulla on mansikoit jo, niin en mä voi laittaa mitään juustoa tai pekonia. Toisaalta mulla on jo kanaa siinä, mut niin. Mä en tiedäkään, että nää on näin vaikeet. Dried pineapples. Kukaan ei ottanut, että mä teen noin. Mihin aikaan syön salaattia? Aamupala, päivällinen, lounas. I hate salads. Why am I taking this quit? Miettikää sitä ihmistä, joka täyttää tätä just tällä hetkellä on silleen, että en mä edes syö salaattia. Miksi mä edes täytän tämmöstä kyselyä? Riippuu fiiliksestä, joo. Jos mä haluan olla terveellinen, niin silloin mä syön salaattia. Ja ei hirveän usein tapahdu niin. Pick a silverware. Kyllä ihan perus haarukolla ja lusikolla mennään. I'll eat with my hands. No joo, ehkä ennen. Nykyään kun on YouTube money, niin pystyy ostamaan vähän haarukoita veitsiä. What will you drink with the salad? Taas kerran, et sä voi juoda mitään limpparia samaan aikaan, kun sä syöt salaattia. Sä oot joko terveellinen tai sit sä et oo terveellinen. Ei oo mitään semmoista 50-60 valintaa. Kyllä ihan perusvesi, kiitos. Okei, mun sielun kumppani on Brandon Uri. Ja kukas sinä olet? En ole koskaan kuullutkaan sinua. Mutta ei se mitään, ei hänkään varmaan koskaan kuulu mua. Panic at the Disco -yhtyeen laulaja, okei. Onks tää hyvää musiikki? Okei, tällä hetkellä sitä haudataan, että voidaanko me olla kavereet, jos se on kuollut. Kyllä toi nyt vähän vaikuttaa semmoiselle tyypille, että mä voisin olla sen kaveri. Toisaalta vähän oudot harrastukset tuolla kyllä on, että nyt se on tuolla hauta-arkussa puoliksi hukutettuna. Mutta näin ne salaatit vaan yhdistää ihmisiä. Nämä suklaa kautta juustovalinnat paljastavat syvän totuuden sinusta. Siis jos mä osaisin tehdä yhtä hyviä clickbait-otsikoita kuin nämä kyselyt, niin mulla olisi enemmän tilaajia kuin PewDiePie, mä voin luvata sen. Ei himputti, miksi mä teen tämän kyselyn kello 12, kun mä en oo syönyt mitään muuta kuin aamupalan? Tulee niin kova nälkä. Chocolate cake, grilled cheese, kyllä mä oon enemmän suolaisen kaveri. Tässä on vielä tämmönen, pystyy säädellä, et en mä nyt ihan kuitenkaan niin paljon tykkää, mut macaroni and cheese vai chocolate ice cream? Mä en oo varmaan koskaan syönyt tota macaroni and cheese juttua, niin ehkä se on enemmän chocolate ice cream. Nutella vai juusto? Mä en oo koskaan oikein ymmärtänyt Nutellaa, että se on ihan karseeta ainetta. Roni, sä oot ihan tyhmä, jos et tykkää Nutellasta. Mä juon Nutellaa, mä syön Nutellaa. Ja laittaisin vaikka vasemman jalkani Nutella purnukkaan. Ja sit vielä jotkut laittaa sitä leivän päälle niinku aamupalalla. Hetkonen, nyt mä keksin hyvän video.
Mä vedän jonkun Nutella-challenge, että viikon ajan syö pelkästään ruokaa, missä on Nutellaa. Ja sitten lasketaan, että kuinka monta finniä mun naama on tullut viikon jälkeen. Loistava idea. Brownies vai cheeseburger? Kyllä se on aina juustohamppari. Ihan mitä tahansa laittaisi tuohon viereen. Vaikka tattiksen laittaisi, niin se on aina cheeseburger. Tai siis perun edellisen, mitä sanoin. Peanut butter vai pizza? Pizza all the way. Ai että pizza, niinku kattokaa tuota pizzaa. Mä voisin syödä 6 tommosta, eikä ois edes paha fiilis siitä, että söin just 6 pizzaa. Oreo vai cheese it? En ois koskaan kuullut mitään cheese ittiä. Kuka on taas jättänyt puhelimen äänelliselle siis? Kuinka unprofessional? Ai se oli mun. Ups. Hello Mr. Meal of a Champion. Mikä meini? Mä tein just video. Okei, okay, on täällä lähtenyt sakka. En mä varmaan tänään kerkee. Haluutsä antaa jonkun shoutoutin itsellesi tässä videossa? Joo. Mä haluaisin sanoa sellaisen, että muistakaa ihmiset syödä aamupalaa, sillä aamupala on päivän tärkein ateri. Sellaisen mä haluaisin kertoa kaikille. Ai että, oli aika sympaattinen. No niin, palataan, moi. Moi. Miksi mä just moikkasin kännykkää, ei se enää mua. Ja mihin mä jäinkään? Box of chocolates or cheese plate? Suklaa on niin hyvää, mutta samaan aikaan juusto on ehkä silleen tulee parempi fiilis. Siis silloin kun mä syön suklaata, niin se menee aina silleen, että mä syön yhden. Sit mun on pakko syödä toinen. Ja mä veikkaan, että suklaassa on joku salaliittoteoria, että kun sä syöt suklaan, niin alkuun tulee semmonen hyvä fiilis, mutta sit se katoo ja sä oot silleen, että sun on pakko saada lisää. Mut juustosta tulee nopeammin paha olo, niin sen takia se on parempaa. Joo. You got totally overwhelmed by life. Sulle usein tapahtuu niin, että sulla on testi, mutta sä unohdat lukea siihen. Sulla on paljon paineita ja ahdistuksia elämässä, mutta heti kun sä pystyt elämään niiden kanssa paremmin, sulle tulee parempi fiilis. Toi on kyllä just niin semmonen lopputulos, että kaikki voi samaistua siihen. No mutta jos näin lukee BuzzFeed-kyselyssä, niin silloin se on totta. Kerro, mikä on tärkeintä sinulle ja me ennustamme sinun elämäsi 10 vuoden päässä. Päästä. Päähän. Taas kerran suomen kieli, ei mun vahvuus. Okei, tää on kiinnostava, koska multa aina kysytään, että mitä mä teen vaikka 5 tai 10 vuoden päästä, kun kukaan ei enää kato mun videoita. Niin nyt mä saan sen vihdoin selville. Mikä ateria on sinulle tärkein? No, niin kuin me just kuultiin, aamupala on kaikista tärkein, ainakin mulle. Mikä on näistä tärkein? Perhe, rakkaus, työ... Elämästä nauttiminen. Mikä tää neljäs oikein on? Kuka luuseri jo niinku nauttii elämästä? Perhe on mulle super tärkeä, mut niin on tattis kans, mut kyllä työ on ehkä kaikista tärkein. Missä mielessä? En mä osaan valita. No valitaan työ. Ollaan nyt rehellisiä kerrankin. Mikä on tärkeintä perheessä? Jaettu veri. Okei, no otetaan semmonen. Riippumaton rakkaus. Henkinen tuki. Hyvän pohjustan luominen kasvamista varten. No siis mä en tiedä, että onks mä ainoa, kertokaa jos oon. Mut mulle se on silleen suht tärkeet, että mä saan joskus oman lapsen. Et se on niinku samaa verta kuin minä. Eli siis se ei ole adoptoitu lapsi. Paitsi sitten jos tilanne on se, että joka mun tyttöystävä tai mä en pysty saada lapsia, niin sit tottakai adoptio on varmasti ratkaisu. Mut pakko mun on myöntää se, että kyllä mä haluisin tänne jotain pikku Ronin tekemereitä joku päivä maitoa. Sitten juoksentelemaan. Mut ei vielä, ei niinku lähellekään vielä. Mut mun mielestä se, että vanhemmat tarjoaa hyvän alustan lapsen kasvaa. Mä ainakin usein mietin, että mun vanhemmat on tehnyt mulle sen tosi hyvin. Niin sen takia se on mulle tosi tärkeä. Entä parisuhteessa? Kiltteys, samanlaisuus, tuki, sitoutuminen? No ei ainakaan todellakaan samanlainen. Nimittäin jos mä olisin samanlaisen ihmisen kanssa kuin minä oon, ensinnäkään me ei koskaan edes nähtäisi toisiamme, koska mä teen niin paljon töitä kuin mä vaan pystyn. Ja toiseksi se näyttäisi täältä. Kissika! Mitä sä nyt alat oikein riahumaan täällä? Mikä osa päivästä on kaikista tärkein sulle? Tarpeeksi unta, nukkuminen, koulutyö, hyvin pukeutuminen. No pukeutuminen mulle ei ole kyllä koskaan ollut mitenkään hirveän tärkeä. Mä syön aika huonosti, mä nukun ihan ok. No työt nyt on tärkeitä, mutta laitetaan vaikka nukkuminen, niin sit mä vaikutan vähän coolimmalta. Sä tuut saamaan sun unelmien työn. Yes! Vaikka et tietäis sun unelma-ammattia vielä, niin 10 vuodessa tuut selvittämään sen ja tuut saamaan sen sun unelmatyön. No mut mulla on se työ jo, niin tarkoittaako tää nyt sitä, että 10 vuoden päästä mä oon edelleen tubettamassa vai... Häh? Onks täällä jotain palautelomaketta, mihin vois laittaa, että mitä tää nyt oikein tarkoitti?
Haluan tarkemman vastauksen. Piste, piste. 1/5. Ei maistu salami. Siitä sait. Niinku ihan surkea kysely. Kylläpä mulla meni hirveästi aikaa noiden kyselyiden tekemiseen. Ollaanko me nyt jo valmiita? Kai me ollaan. Kiitoksia sulle taas, että jaksoit katsoa mun naamaa 10 minuuttia. Mä tiedän, se nyt ei ole aina niin hehkeä, mutta ei jos sunkaan naama aina hehkeä. Tai jos on, niin kerro mulle, miten sä teet sen. Me näemme seuraavassa videossa. Se on kai ranska ja tarkoittaa, että nähdään myöhemmin. Moi moi!